Tässä on meidän kansalaisadressi. Ole hyvä. Kiitos. Ja me kerättiin yhteensä 4965 nimeä, eli melkein 5000. Ja meillähän on olemassa tämä osallisuus- ja demokratiajohtokunta. Ja kun me eletään kansalaisyhteiskunnassa, niin kansalaisilla on mahdollisuus tuoda esille kansalaisia liikuttavia asioita päättäjille, ja tämä kansalaisadressi on yksi tapa, millä tavalla tätä osallisuutta ja demokratiaa avoimessa yhteiskunnassa tuodaan esiin. Ja se, minkä takia tämä adressi lähti liikkeelle, niin se lähti sitten näistä tiedotusvälineiden niin kuin isoista uutisista, kuinka ihmisiä karsitaan näitä terveyspalveluita ja terveysasemia pannaan kiinni. Et ihmiset tuli huoli. Ja tämä on niin kuin tavallaan sen huolen laukaisema reaktio, että tämä kansalaisadressi lähdettiin keräämään. Ja tavallaan se, että tähän toi nämä uutiset esille sen, että harva-alueella ihmiset rupesivat miettimään, että mitenkä meille käy. Että me maksetaan verot ja no hoidetaan yhteiskunnan vastuut, mutta huolehtiko yhteiskunta meistä ollenkaan, vai olemmeko me pelkästään veronmaksajia ilman, että me saamme niin kuin tavallaan mitään yhteiskunnallista vastetta sille, mitä me itse annamme yhteiskunnalle, eli olemme veronmaksajia ja maksamme kaikki maksut. Ja sehän niin kuin meidän kylällä toi myös sellaisia puheita, että pitääkö meidän lähteä myymään niin kuin asuntoja ja koteja, ja kuka ne ylipäätään niin kuin ostaa, jos on sellainen paikkakunta, että siellä ei ole sote-palveluita, että silloinhan tavallaan niin kuin meidän omaisuus menee arvottomaksi, koska siellä ei ole välttämättä tulevaisuutta. Vai pitääkö meidän niin kuin 1800-luvulla lähteä kerjuulle kaupunkeihin, jotta meillä olisi näitä sote-palveluita ja että me emme olisi heitteillä. Niin nämä pelot tulivat niin kuin ihmisille esiin. Ja tämä on tämä käyttövoima tälle kansalaisadressille. Ja tavallaan tämä kansalaisadressi ei ole moite, vaan se on niin kuin tuen osoitus, koska se on se, että tässä joutuu virkamiehet tekemään vaikeaa työtä. Ja se, mitä kansalaisadressilla ihmiset haluavat sanoa, se on oikeastaan se, että älä hylkää ja pidä meistä huolta, pidä meidän puolta. Ole hyvä. Kiitos. Ja Vesa, mä aidosti pidän tätä tosi tärkeänä. Mä kiitän teitä kaikkia, että olette tämän kerännyt. Mä ajattelen myös, että meidän pitää koko näissä vaikeissa päätöksissä pitää huolta sitä demokratiasta, että jokaisella eteläkarjalaisella on ne palvelut. Ja mä osaltani lupaan tehdä kyllä kaikkeni sen. Kiitos. Toivottavasti se riittää. Mutta mä tiedän, että te kerrotte sen sitten, kun ei... Kyllä kerrotaan. Kiitos. Joo. Ja oikeastaan me ei olla sitä kerätty sitä adressia, niitä nimiä sinne, vaan ihmiset on itse halunneet kirjoittaa sinne nimensä. He on tulleet myöskin niihin paikkoihin, missä on ollut läsnä, niin he on kysyneet myöskin sitä adressia, kun onko jossakin kirjoittaa sen. Ja siihen on kaikista Etelä-Karjalan kunnista löytynyt, kaupungeista, kunnista, ihan halunneet tulla kirjoittamaan nimensä. Ja se on se aito ihmisten halu myöskin tässä eteenpäin. Ja kun tulee johonkin säilytykseen, niin tässä olisi semmoinen keskustalta semmoinen pieni muisto, että se säilyy myöskin mielessä. Ja aina kun hörppää siitä kahvia tai teetä, niin samalla muistaa myöskin tuon adressin. Meillä on tämmöinen erilaisia, ne on aikanaan eri vaalijulisteista, se on ollut jossakin vaaleissa julisteita tuotiin kyllä. Tämä on hieno, erittäin hienoa ja kiitän siitä. Ja sitten me kättelen teitä kaikki. Joo, kiitoksia. Pidetään vaikeassa asemassa olevien ihmisten puolella. Ja siinä vaan samaa mieltä. Se on niin se tärkein, se mitä tämä hyvinvointiyhteiskunnan mitta. Kiitoksia ja pelastustoimi on myös huolta. Ja siitäkin pidetään huolta. Kiitos. Sekin on pelastus. Joo, turvallisuus ennen kaikkea. Hyvää joulurajoista. Kiitos. Kiitoksia teille ja terveisiä Savita. Kiitos. Hyvää joulua. Kiitos. Kiitos Salli ja hyvää joulua ja jaksamista sulle. Kiitos. Sitten täältä tää naisia. Joo, kiitos. Joo, kiitos itsellesi. Kiitos. Kiitos. Yes. Yhteistyö. Näin. Yes. Kiitos. Justiinsa olen vastaanottanut adressin, jossa lähes 5000 eteläkarjalaista on tuoneet ilmi äänensä sen osalta, että palveluita, sote-palveluita ja pelastuksen palveluita pitää jatkossa olla kaikissa kunnissa ja huolehtia myös haja-asutusseudun asukkaista. Etelä-Karjalan hyvinvointialueen johtajana lupaan tietenkin, että yhdenvertaisuutta ja palveluiden säilyttämistä kantokykymme mukaan
Se on sellainen keskipiste meillä ja lupaus siitä, että sitä huolehditaan myös haja-asutusseudulle, maaseudulle ja kaikissa meidän kunnissa, niin tietenkin se on tosi tärkeä asia ja lupaan tätä asiaa edistää. Kiitän kaikkia lähes 5000 eteläkarjalaista, jotka antoivat tässä oman mielipiteensä tiedoksi ja tämä myös meidän johtoryhmässä käsitellään ja jokainen näistä kannanotoista on todella tärkeä. Kiitos.